Lahta to zombi. Minä menen kokkeluun, pitää minun tovia laittaa tai jotain. Ei pysty. Sinne meni. Onko se lavalla olevinaan teille? Joo, eikö se siinä perseessä kiinni vähän poikit? No niin. Seuraat sä Pete. Joo. Mulla on kyllä bensa punaisella. Onko teillä bensa olisi? Ei nyt pielikko. Täältä kato majakata mulla päällä. Löytyy bensatankkeja, niin pystyy refuelia laittamaan niistä. Noin. Okei. No etiitäpä se. Kyllä kaikki tuommoinen BMW on kyyvissä. On tuossa. Pystyykö tuosta tankkaan? Pitäis pystyä. Viisi minuuttia restartti. Ottakaa hetki.